Heipä hei kaikille sinne toiselle puolelle linjoja. Täällä Merkur, moi. Sunnuntai-päivä, tai sunnuntai-ilta, pelaillaan Oblivionia. Aika hektinen viikonloppu ollut. Hirveätä keissiä tänään siis. Mä innostuin pelaamaan eilen Gran Turismoa vitosta ja siinä meni aika lailla yö sitten. Kuuaikaa nukkumaan. Tulin kotia tuossa yöllä, niin rupesin vähän pelailemaan. Ja kuuaikaa nukkumaan ja 7:ltä lähdettiin liikenteeseen. Piti hinata kaveri autoa ja korjata sitä ja remontoida kämppää ja vaikka mitä. Siis for real. Mutta tuli tosta nyt parin tunnin tiirasat vedetty. Päikkärit. Niin tuntuu, että jaksaa. Mä en ajatellut, että mä en tänään jaksa pelata, mutta iski tänne virtapiikki unien jälkeen, niin eiköhän tää tästä lähde käyntiin sitten. Joo, mutta pari kommenttia tuli, että käy Roxy Innissä, joka on siis Roxy Inn tuolla. Että sieltä löytyisi tyyppejä, kellä on Mithril-setti ja Elven arrow tai kamaa muuten. Että käy lahtaamassa ne ja otan niiltä tavarat, mutta niin mä tosiaan kerkisin käydä ostamassa tämän. Olin lukenut kommentin kyllä ennen kuin olin ostanut tämän, mutta tää mä koitan vältellä tuota turhaa NPC:iden tappamista, niin sanotusti, että meillä on muuten, mikä meillä on? Meillä on joku. Meillä on Chills disease. Okei. Hyvä tietää tämäkin. Niin koitetaan vähän valtella näitä turhia MPC:n tappamista, jos se siihen jonkunnäköistä tehtävää sitten liity mahdollisesti näin Dark Brotherhoodin kautta tulevaisuudessa, mutta muuten en hirveän paljon lahtaa, joten hankin tän ihan kaupasta tämän armorini. Käydään kuitenkin tsekkaamassa, mikä siellä on. Mä katson tämmöllä potionia tohon ollenkaan tohon mun tautiin. Jaha, kissa lähti rallia vetään. Ei näytä olevan, mutta käydään ostamassa. Josta Mage Skill varmaan sieltä löytyis. Potioneita. Sittenhän varmaan Thief Skilliit. Evening. Monta tehtävää meillä on? En tiedä, mutta ei tuolla ei ole Thief Skilli, vaan se on tuolla puolella. Ei enää hirveen montaa mun mielestä. Me ollaan 2 tehty Grey Foxille. Ja mä muistan, että olisiko ehkä 4 tehtävä, mitä hänelle tehdään. Tällainen kuten mulla olisi. Mä nyt en saa päähän. Ainoastaan viimeisen mä muistan, mutta greetings, citizen. Is there something I can... Joo, ei. Bye. Bye. Ei. Se on kuin ei ikinä näissä tosiaan niin Mages Guildeissä pyöri. What do you want? Niin, ei. Bye. Ei tiedä yhtään, missä täällä mitäkin on. Kukakin tyyppi myy mitä ja missä. Tonnekaan me ei päästä. Okei. Ei. Elikkä näin. Se on siinä. No. Ehkä me tohon löydetään jostain potioni. Mennään käymään tuolla Roxy Innissä. Mä nyt otan pikasen lennon sinne. Ollaan käyty siellä aikaisemmin. Koska mä nyt en muista, että täällä olisi Mithril-porukka. Missä täällä ne on? Onko ne täällä vai onko ne tuolla ulkopuolella vai mitä? Koska, niin. I'm listening. Please, go ahead. Tässä on joku ainakin, what? Yes? You are invisible. Western Cyrodiil is called Kolovia and includes the Gold Coast, West... Okei, oli aika useless tuo. Take what care. Brings you here? The people of Nibene consider themselves to be more civilized good and sophisticated than Kolovians. You don't say. Do you think what happened to Kvatch could happen here? Chainmail. Ei tota noin. Understand the fighters guild hiring. Oho. Ilmeisesti jotain kolutin täällä. This better be good. Rauhoitus siinä. Kato nopeeta tästä. Mä en tiedä, tuli kyllä niinku ihan kommenttikin. Tai siis mun muistaakseni ihan, että missä päin täällä oli, mutta
Mä nyt en muista. Mut jossain täällä pitäisi ilmeisesti olla joku Mithril-kaveri. Voisin veikata, että jossain tuolla luonnossa. Ehkä. En tiedä. Mutta okei. Okay. Joo. Sellaista. Meillä ilmeisesti niin. Tosiaan tuo Thieves Guild ollaan saatu nuo tehtävät. Independent Thievery. I need least. 2450. Okei, eli me lähdetään ilmeisesti varastelemaan lisää. Me voitais... Jee, save my ass. Pum pum pum. Bormiitti, en ota tuota. En ota noita. Ja sit tosiaan ne ihmeteltiin, että miksi mä käytän noita mikä siellä on. Miksi mä käytän kilpiä, mitä mä löydän. Mä en sen takia käytä kilpiä, koska meillä tota noin on tällainen hieman varkaan näköinen. Mä kyllä kommentoin siihen kommenttiin kanssa, mutta sanotaan tästä ihan yleisesti. Jos muutkin miettii, että löydät kilpiä, mutta et... Ei kuippaa niitä. Elikkä meillä on tosiaan, vaikka nyt on aika taistelupohjainen kaveri, mutta tarinan mukaan, minkä itse päässä täällä keksin, niin ollaan varkaita. Ja varkaille ei mun mielestä ei sovi kilpi. Joten mä koitan pikkasen silleen niinku... Enemmän siis se on sellainen tankkityylinen taistelija, niin... Sille tuo kilpi passaisi mainiosti. Mut tota noin, niin... Me ollaan kuitenkin tällainen kevyt taistelija, joten kaikki blokki tapahtuu sitten miekalla, mitä meillä on. Äläkin se nyt rupee huutamaan, tuo tosi lapsellista. Eli varastelemaan joudutaan meneen. Paljonhan mulla on sinne fenssiin. Myyty tavaraa, mä en yhtään muista. Kyllä se yli 2 tonnia on. 2300 tai jotain. Ja te ei... Mitä tää sä nyt huuat? Herranjumala. Mulla kävi tuossa vieraita äsken. Tuolla nyt jäi tuo show vähän niinku päälle. Tuolla kissalle. Älä nyt viiti huutaa. Hirveetä meteliä pitää tonne pieni elää. Speak. Joo. Niin ei pitäisi itse asiassa varmaan jotain parisadan edestä ehkä kun varastellaan. Niin on sekin nyt aika paljon. Jaks on kantaa niin paljon? That's the question. Satasen verran. Ja tosiaan niin, en lähde kauppoja ryöstämään. He ovat ahkeria työntekijöitä. Yrittävät itselleen saada elantonsa. Joten ei me ruveta niitä. Mulla on tällaiset omat pienet kirjoittamattomat säännöt, kun mä pelaan. Täällä oli tää Mythic Dawn kaveri. Mä niinku... Mäkään mä käyn nyt tuolla, mä en tiedä. Missä mä se on nyt? Ei kyllä mennä sinne Temple District. Oliko se se? Täälläkin näitä Mythic Dawneja on ottanut hittiä kalalta. Kartta esille. Elikkä... Temple District on tuolla. Missä mä nyt oon? Mä oon... Elven Garden District. Kato, taas jatkuu tuo huutaminen tuolla. Minä en ymmärrä. Speak. Ja mulla tosiaan nyt on parissa videossa ollut pahoittelut siitä. Toinen ei ollut hirveän pitkä, mutta toisessa oli jopa 3 minuuttia mun mielestä. Kuva ei näy, eli pelkkää mustaa on, vaan onko tää hyvä paikka, onko mä käynyt? Umpakana Manor. Ja mä nyt oon ilmeisesti, mä oon 2... Tai oon jättänyt nykyään, että Sony Vegas, mä pistän 2 ohjelmaa rinnakkain renderoimana pari video kerralla. Joskus se ilmoittaa jotain, että...
tuntematon videomuoto jotain Asana Fraps uudestaan siinä renderöintivaiheessa. Ja silloin yleensä se sitten jättää, tai luultavasti silloin on, että se sitten jättää mustaksen jonkun pätkän siitä. Mä en tiedä, mistä se johtuu, niin kuin, mikä juttu sen. Nyt taas kun mä oon ottanut tälle, että mä renderoin yhden videon kerralla, niin näin tällaista ei ole tapahtunut. Nyt pari video aikana, ainakaan mun mielestä, koska mä kyllä double check ne ennen kuin mä pistin latin kiinni. Mutta tosiaan, jos tulee vielä näitä... tulee näitä mustia screenejä, niin... Fuck. Ilmoitelkaa, mikä video missä kohtaa. Niin mä käyn tsekkaamassa ja... Mut tosiaan... Miksi täällä on noin helvetisti väkeä? Mitä niinku... Mä uskon, että saatoin lähteä vähän huonoon aikaan. Siis 11 pm. Itse asiassa hyvä aika. Mä otan tästä 3 tuntia. Tai se on melkein 12. Venatanat on yö. Mä otan ton mun kameleon ringin käyttöön. Mitä täällä kulkee näin randomisti porukkaa? Eli Ring of Shadows. Laitetaan tuolta on kaikki. Ja se on. Täällä alempana. Mikäs noin? Oh, where is he? Sitten on quick save. Kas noin. Mitä? Ne kävi uudelleen lukitseen. Kyllä on paskoi tyyppejä. Eikä siinä. Tää on niin mukavaa, että tän tekee... Vaikka kuinka monesti uudestaan. Come on, meppä siihen. Kiitos. No, tuossa kasvaa vähän. Ei, se olisi nyt varmasti mennyt. Se tuli niin nopeata nyt tolla kertaa alas. Että se olisi seuraavalla. Mitä tää nyt liikkuu tonne suuntaan? Jaa, näin. Ei mitään, kyllä niinku hymyilyttää vielä kuitenkin. Että ei tää nyt... Ei tää on niin vakavaa ollenkaan. Noin. Oi että, kun oli kiva. Tuo on tossa. Tää on niinku ultimate ryöstöretki, jos mä onnistun tän jotenkin hoitamaan. Get out of here. Miks tuo nukku... Mitä pit... Sain mä... Ei mä tosta bountia saa. Mä vaan rennosti trespassasin, en mitään muuta. Bountin ei mennä tonne sitten, saatana, kun siellä porukka ei osaa nukkua, perkele. Jöken Impulse... Ja... Mikä? Jakben Impulse House. Lisää tiirikointia. Onko... Yhdessä mä oon vissiin täällä käynyt. Mut se ois jäänyt. Täällä mä oon just käynyt, kun mä just tossa on tuo tyyppi, kenet mä tapoin viimekskin melkein. Voi perse. No ei mitään. Tuo on inni, tai joku. On se inni vissiin. Ja tää on... Tää on kans talo. Eli mennään tänne. Ole asemassa, joo. Tava... Aivan! Meillä on avain. Eli tää on ilmeisesti joku Mythic Dawnera. What? Miks nää valvoo täällä yöt? What? Mitä täällä tapahtuu? Vittu, nääkin vähenee niin nopeella. Varsinkin kun feilaa koko ajan. Niin. Silver Longsword. Joo, otetaan tuo ja otetaan nyt tuokin. Eiköhän me tästä rahaa saada ihan hyvin.
Näissä ei ole varmasti mitään. Ei. Mitä pöydällä on? Ei mitään. Ei mitään. Tää nyt ei ollut hyvä diili tää paikka ollenkaan. Tuolla alhaalla nyt oli vähän hopeita, mutta... Siellä oli myös... Aika mystinen tänne huono. Täällä on pakko olla pelin paras. Ei mitään. Mitä? Hei. Hop! Pettymys oli, jos ei nyt suuri, niin... Okei. Vittu, no kattoluukot on mystisiä. Eikö nää? Come on. Missä täällä on kaikki arvoisin? Mikä tää? Täällä on... Voisi ehkä niinku... Tällä tyypillä oli ihan hyvä idea, mutta tuo on kovin hankala saada kyllä auki tää kaappi. Mä otan ton, koska tuo on arvokasta. Tää nyt arvokasta, mutta arvokkaampaa. Otan Silver Yearn. Ja. Vetän kuiksave ja mennään käymään tuolla. Yle Altman Study. Jaa. Joo, kyllä. Periaatteessa voisi ottaa kyllä nää, koska näistäkin nyt saa rahaa. Kai se ostaa no, tuo tyyppi, no mä voisin... Fail. Mä en sitä halua se... Worthless shit. Ja... En mä tiedä. Se kulkee tuolla. Another job well done. Ja sit... Ten one... Mennään tonne Temple District, eli tohon suuntaan vielä. Speed. City Isle. What? Ei mä sinne olla. Mitä nää? Näin se mä näkyn ollenkaan. Mitä mennään? Jep. Jaha. Lockpickit on sama kuin nuolet, sä varastoit niitä hirveen määrää ja kaikki on ok, mutta sit sä et huomaakaan, kun ne on loppu. Silver. Onko mitä arvokasta? Guy to Imperial City. Where am I? I need to get to Imperial City. Potato. Ei oo mitään. Kellarissa ei varmaan ole mitään ihmeellistä, että mennään yläkertaan. Katsotaan täällä. Iron Burger. Mithril Gravesit. Otan tuo mukaan. Ne on kovin ikävä laittaa sinänsä jalkaan, koska tota noin, niin, kun ne on varastettu. Jos sä et joskus kiinni, niin sä oot sit ilman pöksyjä. Heräät jostain. Ja sit tosiaan, kun meillä on kyllä... Piru vie. Kun meillä on ihan hyvät nuo kaikki tällaiset boostit noissa tavaroissa, armoreissa, mitä meillä on valmiina. Noissa nyt ei ikinä mitään. Jaa, tää on joku taiteilijapersona. Jaa. Varastan sen pensselit, että se ei voi luoda itseään. No. Siis tämähän on joku pummi kans, ei täyden pummi, mutta ei tää nyt hirveen rikas ihminen. Blackberry, okei.
Aina hirveä hiljentyminen ja keskittyminen tähän. Se ei näköjään auta. Voi helvetti vietä. Journal of Clouded Arcane. En mä tota jaksa lukea. Siinä voisi olla jotain mielenkiintoista. Mä otan quick saveä, mä koitan pickpocket. Mitäs tää on? Imperial Watch. What? Hello. Mä lähden pois täältä. Mä olin kyllä kovin pettynyt. Eli ei tulla näihin. Kyllä ne on nuo keskustan talot. Tai mikä tossa kaupungin keskiosassa on. Ne on huomattavasti paremmat. Mennään nyt sinne tänne. Eli mitä muuten kello täällä nyt näyttää? Se näyttää 4:30. Eli meillä ei ole hirveästi. Ehkä silleen niinku yhteen keikkaan. Ja sen pitää olla silleen pro-keikka. Näin se menee vaan. Aika lentää tässä ryöstellessä. Speak. Temple District, eikö? Kyllä. Eikö täällä pitäisi olla kans tollanen keskusalue? Eikö se nyt temppeli? Mutta... Mulla on sellainen kutina, että nää talot olisi kyllä niinku... Jotka tässä on tällä lailla, niin täällä olisi... Nää olisi... That's the shit, niinku. No niin. Nyt pitää olla nopea. Lyödä katse heti kaikkien hopeeseen, mikä täällä näkyy ja viedä ne mennessään, niinku noin. Täällä pöydällä on noin. Ei, mä oon ylipainoinen nyt jo. Nyt pitää jotain tehdä. Meneekö mulla aika tässä, kun mulla on tää päällä? Mä en tiedä silloin. Ota tuo Base Ring of Feather, niinhän mä teen. Elikkä otetaan... Fortify Block pois ja Featheri tilalle. Katsotaan, se nyt on 3.25. Eli me voidaan taas jatkaa meidän elämäämme. Ilman minkäännäköisiä ongelmia. Ai että, kun on kiva. Tääkään nyt ei oo tällainen... Pro-talo. Eli missä on niinku hirveesti kaikki arvokasta. Täällä nyt ei vittu mitään. Hardy chesti, otetaan näitä. Hirveä boosti tuli tuohon heti, kun sai levelin. Silver plate, otan tuo emeraldi ja kullat. Ja... Chest, tai nuo, ei mitään muuta. Voi helvetti, kun oli niinkun... Worthless junk. Nothing. Mitä tuolla? Hello! Nyt lähtee käyntiin. Mikä tuo? I want some silver. What? Se melkein tippuu sieltä. Tähti kissalla hirveä rallikäynti, herran jumala. Oliko tää tässä? Tosta vielä otetaan parit lautaset. Tää tuosta kulhot mukaan. Ja siis kyllähän nyt lentävä kobletti otetaan. Katsotaan tääkin vielä. Ei, nyt mä oon ylipainoinen, voi että. Se oli ratkaiseva.
Mä otin ton lentävän graalin maljan tosta. Se koituu mennä tuhoksi. No täällä on. Täällä ei oo mitään, mikä on toisaalta hyvä juttu. Vittu, mulla on tuon Daedra-hartteja. Mun pitää nuokea myymässä. Miksei kukaan sano mulle, että me myymään ne? Otetaan. Love Devon, ei. Joku niinku... Nuopainen Silver Plate 8, Silver Tankard 4. Eikö se on 8 kans? Okei. Okay. Siis joo, aivan. Joku cheap. Miksi mulla on tällaista vaatetta täällä? Menee tiedä. Se tippuu. Siihen. Let's go! Ja meillä on... Oliko meillä mitään muuta fenssiä nyt kuin Anvilissa sitten? Voidaan ottaa tuo sormus pois käytöstä ja lyödä tuo takaisin. Eli ei tää olla muuta kuin... Tai siis Anvilissa on tuo parempi. Sillä taitaa enempi olla rahaa ja näin poispäin. Joten mennään sinne. Pompataan tosta nopeeta. Castle. Tuonne, eikö? Smithy! I see you work with the Grave. Kyllä, kyllä. Tehdään diilejä. Saanko mä vähän? Tuo on kyllä kuin tuo ekspertti, niin mä laitan 2-5. Mä luotan mun taitoihin. Me ollaan hyviä kavereita. Ota tuo. Don't try to cheat me, you misbeg. Älä nyt rupee huutamaan. 2-3. Kyllä. Ja amuletta, no siis tää olisi kyllä sellainen, että tän kun myy, niin aika lailla olisi vittu kaikki katettu. Ei tarvi enää tähän mitään. Myy tuon. Tuon. Ja nyt jos joku joskus tulee katsomaan tuon tyyppiä, niin... Ja vaan miettii, että miksi helvetti sulla on täällä tällaisia. Nyt tuo kissa rupeaa kyllä riehumaan sen verran, että me on kohta varmaan käydä sensuroimassa taas lelun siltä. Miksei tuo mun... Tuu näkymään tota paljon mä oon myynyt. Noin, 2589, okei, eli se on ainakin ylitetty. Mä en muista, mikä se on sitten se viimeisen tehtävän raja, vai oliko siinä itse asiassa mitään rajaa sinänsä? No siinä. Kiitos. Remember, act casual, like we haven't done anything illegal. Kyllä, ja nyt lähti kissalta lelu. Kohta puolin tullaan takaisin. No joo. Quest update. Kyllä, saatiin tarvittavat tavarat myytyä. Ja tarvittava rahasumma. Fensille hoidettua. Anteeksi. Eli mitä nyt tähän, niin voitais mennä. Mä oonkin nyt ruppias... Pikkasen kiinnostaa itse asiassa tuo Roxy Inn, että missä siellä olisi. Mä uskon, mä pomppaan sinne uudestaan. Ja mikä juttu tää? En tiedä kyllä. Ei, nyt oli väärä paikka. Tonne. Pompataan uudestaan ja tota noin niin... mä vähän tutkin tätä ympäristöä tässä. Ja sit mä menen... tuonne kuppilaan venailemaan sitä lopuksi, että saatais kirja. Katsotaan vähän, että onko täällä... Tuo 47 nuolta. Noita muuten pitäisi ostaa kans lisää taas vaihteeksi. What? Okei, täällä on joku luola. Mm.
Pieni seikkailehimo heräs kyllä tässä vaiheessa. Mossrock Cavern. Tää on quick save. Ja miksei mentäs käymään vaikka tuolla? Katsotaan löytyykö täällä mitään. Koska siis jos ne nyt oli, että ne on tällaisia random luola ja täällä luolassa on tyyppejä, kello on mitril tavarat, niin totta kai ne voi tappaa. Mutta sit jos ne jotain ihan perus NPC:tä, jotka vaan tuolla talsii. Niin niitä mä mielellään tapan niinku ylimääräisen. Siinä on goblin. Onko täällä samanlainen goblin helvetti, mitä... Ei tule kyllä goblin. Mä just menisin sanoa, että mä en edes tiedä, miksi mä katon tätä... mitä rotalla on, mutta ilmeisesti sä oot ainakin lockpikki täältä. Jos ei muuta.